Terve kaikille, meikäläinen on Raitser, ja tämä video kiinnostaa varmasti kaikki, jotka on harkinnut alkaa tekee pelivideoita konsoleilta, tai on muuten vaan kiinnostunut alasta. Eli Capture Card on semmoinen väline, jonka sä tarvit, jos sä konsoleilta haluat kuvata jotain. Mä keskityn tässä kahteen Standard Definition Capture Cardiin ja kahteen High Definition Capture Cardiin. Eli nämä Standard Definition Capture Cardit on vähän halvempia, mutta tarkoittaa myös, että laatu on hieman heikompi. Ja nämä High Definition Capture Cardit on sitten taas vähän kalliimpia, mutta sitten laatukin on ihan toista luokkaa. Eli Standard Definitionissa on Easy Cap ja Dazzle, ja sitten High Definitionissa on Hauppauken HD PVR ja sitten Blackmagicin Intensity Pro. Jokaisen Capture Cardin kohdalla tuun keskittymään neljään eri pointtiin. Ihan ensimmäisenä katsotaan hintaa. Se on semmoinen keskiarvo, mitä Suomessa noin tulisi maksamaan. Sitten me katsotaan vähän laatua. Mä annan semmoisen pienen videopätkäsen siitä, että minkälainen laatu sen Capture Cardin ansiosta sitten videolle saadaan. Ja nämä videot on YouTubesta revitty, kuolitu testejä. Ja niistä ei sitten kukaan saa erityisemmin propseja. Ja sitten saatavuuteen Suomessa. Eli miten sitä Suomessa myydään ja kuinka helposti sen voi saada. Ja sitten myös toimintaa, eli millaisella periaatteella se Capture Card toimii, ja sitten, että mitä se koneelta vaatii. Ja huomioitavaa näissä on se, että mä en ole tehnyt minkäänlaista markkinatutkimusta näistä Capture Cardeista. Nämä on enemmän tai vähemmän oman henkilökohtaisen kokemuksen kautta tulleita, ja sitten myös pienellä selauksella Googlen avulla löytänyt tiettyjä pointteja. Eli ihan ensimmäisenä aletaan näistä Standard Definition Capture Cardeista. Täällä meillä on nämä kaksi, Easy Cap ja Pinnaclen Dazzle, jotka on selvästi suosituimmat SD-tason Capture Cardit. Ja Easy Cap on vähän tämmönen uudempi tuotemerkki ja ehkä vähän pienempi yritys kyseessä, tosin kuin sitten tämä Pinnacle Dazzle, jolla on aika hyvä etupuolellansa, että on, mitähän sanoisin, kun parikymmentä vuotta sitten varmaan löytyy näitä Dazzle-laitteita Pinnaclelta, joten niissä on ainakin kokemusta takana ja se myös sitten takaa enemmän tai vähemmän luotettavuutta. Mutta aloitetaan tuolla Easy Capillä. Eli Easy Capin hinta on noin 17-20 euroa. Eli siis se on ihan älyttömän halpaa. Ihan jokaiselta varmasti löytyy ainakin kuukauden säästöjen jälkeen toi 17-20 euroa. Eli tää ei todellakaan tää kuva tai videoiden kuvaaminen millään tavalla rajoitu tuohon hintaan. Eli Easy Cap on selvästi halvin vaihtoehto, mutta ei se kyllä huono ole sen takia. Elikkä taustalla pyörivä video on ollut tuota Easy Capin kuolitytestejä koko aika, ja siitä sen verran vaan sanon, että se tosiaan ei ole mikään erikoisen hyvä tuo laatu näissä Easy Capeissa, mutta se on ihan menettelevä, ja varmasti monen mielestä ihan toimiva vaihtoehto, että laatu ei ole parasta, mutta ei se kyllä huonokaan ole. Easy Capin saatavuudesta sen verran, niin kuin tuossa ruudulla lukee, että pitäisi löytyä ihan hyvin. Elikkä tämä on tämmöinen laite, mikä nyt on ihan okosti löydettävissä Suomessa. Ei niinku pitäisi kauhean kauaa mennä, jos googletat Easy Capia, että mistä löytyy, mutta ei se sitten kyllä sitäkään tarkoita, että tätä ihan jokaisesta kaupasta löytyy. Toimintaperiaatteena on USB-pohjainen laitteisto, joka on lähinnä tämmöinen USB-tikku, johon on sitten pistetty komposiittikaapelit toiseen päähän. USB-tikku pistää koneeseen ja komponentit sitten taas Xboxiin kiinni tai millä pelaattekaan, niin sitten saatte kuvaa. Ja tämä pitäisi toimia koneella kuin koneella, eli tämä on erittäin helppokäyttöinen ja ei vaadi koneelta erityisempää rautaa. Eli Easy Capin plussina löytyy, että se on erittäin halpa ja se toimii koneella kuin koneella. On teillä sitten läppäriä tai muuten vaan erittäin vanhaa pöytäkonetta, niin sen pitäisi toimia ihan ongelmitta. Sitten miinuksena löytyy se laatu, eli vaikka se onkin Standard Definition, niin silti siinä on vähän heikompi laatu kuin muissa vastaavanlaisissa tuotteissa. Ja sitten myös, että se on USB-pohjainen, joka voi aiheuttaa ongelmia frameratessa, eli siitä voi puuttua joitain osia videosta ihan silleen, että se vaan nykii eteenpäin. Ja sitten se on myös melko uusi, eli siitä ei löydy netistä niin paljon tukea niin kuin muihin tuotteisiin, ja muutenkin voi olla, että sitä ei ole päivitetty vielä ihan tarpeeksi. Ja sitten seuraavaksi meillä on Dazzle. Sen hinta pyörii tuossa 70 ja 100 euron paikkeilla, eli huomattavasti sitten kalliimpi kuin tämä Easy Cap, mutta se myös tarkoittaa sitten, että sieltä takaa löytyy edes vähän enemmän laatua ja muutenkin tämmöistä luotettavuutta.
Ja Dazzlen laatu on myös standard definitionia, eli ei päästä HD-laatuun asti, mutta se on selvästi toimivampaa ja ehkä vähän vielä silmiä hivelevämpää kuin sitten ton EasyCapin. Dazzlen saatavuus Suomessa on erittäin hyvä, eli voit mennä vaikka lähimpää kyläkauppaa, jossa myydään elektroniikkaa, niin hyvällä, tai no ei edes tarvitse olla hyvää tuuria, niin sä löydät jonkunnäköisen Dazzlen tuotteen sieltä. Eli siis Dazzlen tuotteet on kaiken näköisiä ja aika vanhojakin jotkut, mutta niitä löytyy ihan joka paikasta. Eli tää on semmonen Capture Card, mikä on ehkä kaikista todennäköisintä löytää Suomesta ja periaatteessa ihan mistä tahansa elektroniikkakaupasta. Se Dazzlen toiminta perustuu myös USB-porttiin, eli se on USB-pohjainen, ja sen vaatimuksena on sitten 512 megaa RAM-muistia, sitten prosessori pitäisi olla semmoinen 1,4 GHz, ja suosittelu on tuommoinen 2,4 GHz prosessori, ja näytönohjaimena pitää vähintään olla 64 megane näytönohjaaja, ja sitten 128 mega on sitten suositeltu, eli siinä on jo vaatimuksia, mutta nämäkin on tämmöisiä, että aika vanha kone pitää olla, että nämä ei täyty. Dazzlen plussina sitten taas löytyy hinta, eli se on vielä kohtuullisen rajoissa omasta mielestäni, jos vertaa sitten sen toimivuuteen, luotettavuuteen, laatuun ja näin päin. Ja sitten siinä on hyvä laatu, siis muihin verrattuna, eli sekään ei ole vielä high definitionia, mutta standard definition Capture Cardiksi on erittäin hyvä. Ja se on tunnettu ja kauan toiminut merkki, eli se myös takaa luotettavuutta ja sitä, että löydätte ihan varmasti mihin tahansa ongelmaan netistä vastauksen. Ja sitten miinuksena on myös tuo, että se on USB-pohjainen, joka tarkoittaa sitä, että siinä mahdollisesti voi löytyä taas näitä frame-droppeja ja muutenkin tämmöisiä pieniä ongelmia. Ja seuraavaksi päästään High Definition Capture Cardeihin. Eli siellä meillä on kaksi, Hauppaiko HD-PVR ja sitten Blackmagic Intensity Pro, ja sitten me sivuutetaan vielä vähän Intensity Shutlea. Hauppauken HD-PVR on semmoinen, mikä on ehkä eniten käytetty HD-Capture Cardi näissä piireissä, pelipiireissä. Ja sitten tämä Blackmagic Intensity Pro on taas semmoinen ehkä vähän vähemmän käytetty, mutta omasta mielestä vähän vielä laadukkaampi, ja mä itse sitä käytän. Hauppauken HD-PVR:n hinta pyörii siinä 200 euron paikkeilla, eli tämä on tämmöinen, no siihen saa jo vähän investoida, jos tämmöistä laitetta haluaa, mutta se on Suomessa noin 200-210 euroa. Ja HD-PVR:n laatu taas sitten on ihan toista luokkaa kuin noiden Standard Definition Capture Card, eli tämä mahdollistaa sun kaappaamista 720p resoluutiolla, ja no se on vaan aika hyvän näköistä. HD-PVR-saatavuus on aika rajoitettu Suomessa, eli tämä on melkein pitää alkaa jo tilaamaan Amazonista tai muuten vaan ulkomailta, koska nämä on aina loppu. Eli verkkokaupasta löytyy kyllä, mutta sielläkin vasta ehkä muutaman kuukauden päästä tilauksesta. HD-PVR-toiminta on myös USB-pohjainen, ja se rajoittuu 720 progressiiveen ja 1080 interlacedin resoluutioihin, eli 1080p ei ole mahdollista tällä. Sen vaatimuksena on 2,0 GHz tuploidin prosessori, ja sitten myös 256 meganen näytönohjain, eli se jo vähän vaatii myös konettakin. HD-PVR:n plussina löytyy sen laatu, eli kuvan laatu. Sitten se on erittäin suosittu, joten löytyy helposti kaikkia neuvoja ja vinkkejä, että miten sitä sitten pystyy käyttää. Se on erittäin helppokäyttöinen, tämmöinen plug and play-tyylinen setti. Sitten se on myös, että se on USB-pohjainen, niin se toimii pienenä miinuksena, eli se helpottaa kyllä käyttöä, mutta sitten taas mahdollistaa ongelmia. Ja siinä ei ole HDMI-tukea, joka on omasta mielestäni aika iso miinus. Ja sitten seuraavaksi tästä Blackmagic Intensity Prosta, se hinta pyörii noin samoilla asteilla kuin toi PVR, eli noin 200 euroa, 200-210 euroa. Ja tämän Blackmagic Intensity Pro laatu on sitten taas sitä ihan omaa luokkaansa, eli se on aivan älyttömän hyvää katsottavaa, koska se mahdollistaa uncompressed videon nauhoittamisen, eli tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että ei tule minkäännäköistä pikselöintiä, se on ihan täyttä terävä piirtokuva, mitä se pystyy nauhoittamaan. Ja Blackmagic Intensity Pron saatavuus on myös melko rajoitettu Suomessa, mutta se on hieman parempi kuin tämä HD-PVRn, eli on muutama semmoinen erikoisliike, jotka myy näitä ihan jatkuvasti ilman minkäännäköistä viivettä. Mä pistän tuohon description boxiin tiedot, että mistä näitä laitteita oikein saa. Ja Blackmagic Intensity Pron toiminta perustuu koneen sisäiseen
tämmöiseen PCIe-väylään asennettavaan korttiin. Se tukee HDMI:tä, joka mahdollistaa 1080 progressiivisen resoluution nauhoittamisen, mutta ei valitettavasti Xboxilla. Se vaatimuksena suositellaan vähintään 4 gigaa muistia, erittäin nopea kovalevy ja noin 512 megan näytön ohjain. Ja tää on mun oma mielipide sitä, mä en löytänyt sitä mistään, mutta mun mielestä se on näin. Ja Blackmagic Intensity Proon plussina sitten löytyy laatu, joka on ihan älyttömän hyvä. Ja siinä on myös HDMI in ja out, se toimii PC:llä ja Macillä ja se toimii myös komponenteilla, jos niitä haluaa käyttää. Ja se on erittäin monipuolinen laite. Miinuksena on, että se täytyy asentaa koneeseen, joten se ei toimi läppäreillä. Ja se voi olla melko hankala aluksi ja ehkä myös jatkossa. Eli siitä voi tulla vähän ongelmia sen kanssa, mutta sanotaan nyt niin, että laatu sitten korvaa myös tämän. Ja nopeasti sanon vielä tämmöistä kuin Blackmagic Intensity Shuttle, joka käytännössä on Intensity Proon ja HDP-väärään sekoitus. Eli se on semmoinen boksi, joka toimii myös USB:llä. Mutta tässä on molempien hyviä puolia ja siitä syystä sitten se on erittäin laadukas vehje, mutta se vaatii aika älyttömän kovan koneen toimijakseen, eli sillä ei pysty millään kovin hepposilla koneella sitten pyörittämään. Se vaatii muun muassa USB-3 ja vähän kaikkea muutakin melko kovaa laitteistoa, mutta tämä on sitten taas se kaikista laadukkain, jos teillä oikeasti löytyy oikeasti kova kone. Tässä olisi nämä neljä eri capture cardia, jotka siis oli standard definitionissa EasyCap, Dazzle ja sitten high definition capture cardina oli tuo HDPVR ja Blackmagic Intensity Pro. Eli kaikissa on omat hyvät ja huonot puolensa, jolloin se on periaatteessa ihan teidän valittavissa, että minkä te haluatte ottaa ja mikä teille sopii. Oma mielipide on siinä, että jos teillä ei ole paljon tai tarpeeksi rahaa, niin ostakaa ihmeessä EasyCap, joka mahdollistaa tämmöisen aloittamisen, näette, että onko tämä teidän juttu, eikä tarvi investoida sitä kovin paljon. Mutta sitten jos teillä on kumminkin rahaa, mutta ette viitti alkaa tuhlailemaan satoja euroja näihin, niin ostakaa ihmeessä Dazzle. Se mahdollistaa erittäin helpon, hyvän toiminnan ja melko hyvää standard definition laatua. Ja se oli se noin 70 euroa, mitä se tulee Suomessa maksamaan. Mutta sitten jos te haluatte oikeasti panostaa tähän hommaan, haluatte alkaa tekemään tosi laadukkaan näköistä ja muutenkin laadukasta video, niin keskittykää jompaa kumpaan näihin HD Capture Cardeihin, jossa siis mahdollisuutena on tosiaan tämmöinen ulkoinen boksi, mikä toimii USB:llä, eli tämä HDPVR. Se on erittäin hyvä valinta, mutta sitten omasta mielestä ei ole ihan niin monipuolinen ja Ehkä ihan niin hyväkään kuin tämä Blackmagic Intensity Pro, joka sitten on niille, jotka oikeasti haluaa keskittyä siihen ja ei haittaa, jos tulee vähän ongelmia sen kanssa, jaksaa niiden kanssa pelailla, niin sitten ihmeistää Blackmagic Intensity Pro. Ja tosiaan, jos teillä on tarpeeksi hyvä kone, niin se. Mutta ei siinä, se on ihan teidän valittavissa, että minkä te ajattelitte ottaa, mutta tässä on nämä vaihtoehdot, mitkä mun mielestä on kaikista parhaat. Ja nyt kaikki vaan ostaa omaan hinta-laatusuhteeseen ja muutenkin budjettiin sopivaa capture cardia alkaa tekemään videoita hyvinkin paljon ja nopeasti. Mutta mä uskon, että tää selvensi aika paljon ihmisille, että miten saadaan sitten näitä videoita ulos ja näin päin pois, mutta toivottavasti piditte.